Vielä reilu 1,5 kilometriä matkaa maaliin. Jyrkkä nousu. Kärkinaiset tulevat latua pitkin. Ja sitten Longa pyrkii vielä siihen. 5. on Longa, hän pyrkii tuohon joukkoon mukaan. Sarasoja hienosti 6. Tässä Riikka on tullut tämän kärkiryhmän keulille. Hyvä paikka Riikalla. Riikalla kulkee. Tuolla ollaan 60 metriä korkeammalla kuin täällä maalialueella ja siellä se on vielä tuollaista lumensekaista räntää. Katsopa, Riikka Sarasoja sai kiinni tuossa laskussa, ohitti Longan. Näin kävi samoin Roponen. Suomalaiset tulivat tuon S-mutka-osuuden, jossa on nyppyjä, herkullisia laskuja, saivat kiinni kärkiryhmän. Seuraavaan nousuun Riikan täytyy satsata. Suksi luistaa niin hyvin, että turha jarrutella. Hänen pitää päästää ehdottomasti viereiselle ladulle. 4 latua on tähän kohtaan. Tässä on hyvä nousu, josta pääsee kyllä tykittämään. Ja siellä Riikka tulee. On hienosti, on toisena Maiditsin kanssa rinta rinnan. Ja lataa siihen rinnalle saman tien nyt. Nyt on paikka iskeä. Savjalova on 3. Kovalchik on jäänyt. Ei pysy tässä. Savjalova, Longa, Steira, Skofteryd. Missä oli Kovalchik, kun Riikka Sarasoja on siinä toisena. Maidits pyrkii eroon. 5 metriä on edellä. Ja 3. Savjalova aivan Riikan kannassa. Sitten Longa. Nyt vaan Maiditsin imuu tuohon, ei senttiikään peri. Ja sitten Roponen kärki 10. Kaatuiko Kovalchik? Kaatui ilmeisesti, koska ei näy tässä, ei ole mennyt tästäkään ohi vielä. Onpa siinä meni vasta Kovalchik, jotain on käynyt puolalaiselle. Ja Riikka Sarasoja kamppailee edelleenkin vielä tämän kilpailun voitosta. Sieltä sillan alta loivaa nousua hetken aikaa ja sitten käytännössä tasatyöntöä. Ja hyvin on Riikka mukana tässä pelissä. Ja nyt on tulossa jymypaukku. Tulee joka tapauksessa mahtava yllätys tähän kilpailuun ilman muuta. Ja siinä on nähdäkseni Malahova, Kazakstanin hiihtäjä, tullut tähän porukkaan mukaan seuraavaan ryhmään. Siinä Longa lähestyy nyt. Ja Longa lähestyy, mutta samalla Riikka on saavuttanut Maiditsin. Riikka Sarasoja heti tässä Maiditsin peesissä. Petra Maidic, Slovenia on ottamassa tässä kiinnityksen tai johtopaikan ennen viimeistä osakilpailua Tuudeskiillä, mutta miten käy tämän kilpailun kanssa? Pystyykö vielä Sarasoja iskemään? Nyt nousupäällä Longa on vaarallisen lähellä. Longa jahtaa ja Sarasoja toisena. Nyt pitää jaksaa vielä. Siitä on vielä se reilu 100 metriä matkaa maaliin. Vimmattua tasatyöntöä Longa takana. Ja tulee kovaa vauhtia. Armotonta kyytiä pitää tämä kärki. Ja sitten Kovalchik on siis jo jäänyt tästä kärjen vauhdista. Maidic tulee kärkipaikalla ja löytyykö vaihde sitten Riikalta? Pystyykö vielä ahdistamaan? Tulee koko ajan lähemmäs ja lähemmäs Maidicia. Tulee rinnalle, tulee saman tien. Ei, on taempana. Siinä on Malahova. Kolomia Longaa, Sarasoja 4. Loppukirissä Petra Maidic oli. Jälleen etevin vielä tarkistellaan maalikamerasta Maidic, Kolomina, Longa, Sarasoja. Kolominahan tässä yllätyksen teki ilman muuta Sarasojan kanssa.